Moro, se on Robu, ja moni teistä muistaakin, että reilu vuosi sitten pelattiin CSN MM-kisat. Okei, ei mitenkään oikeasti reaalimaailmassa, mutta mun Excel-sheetissä se pelattiin. Mä näin itseasiassa katsoa, mitä siellä viime vuonna tapahtuikaan, mä en ihan tarkalleen muista. Mä tein videon siis, mitä se olikaan, maaliskuussa 19. päivä tuli ulos. Ja mä muistan, että tässä aika hyvän vastaanoton, niin kyllä me halutaan tehdä tälle jatko-osa. Katsotaan, kuka täällä voitti ensinnäkin. Okei, voiton vei näköjään Venäjä Ranskaa vastaan finaalista. Tätä muuten miettiä, mitä me tehdään Venäjän kanssa näissä kisoissa. Ja mitä Suomi? Suomi itse asiassa pääsi välieriin asti. Sit hävisi just Venäjälle 2-1 lukemiin. Mut homman nimi on, mä teen Excel-sheetin. Siihen on kasattu kaikista relevanteista CS-maista 5 pelaajan joukkue, joille mä annan HLTV-reitingien perusteella ja osittain omien niinku vibojen perusteella vaan numeroita. Sitten me katsotaan, miten ne pärjää toisensa vastaan. Katsotaan, kuka voittaa 2022 jääkiekon, eikö siis CSN MM-kisat. Nyt on kaikki kunnossa. Turnausjärjestelyt on tehty, pelaajat on rekrytty paikalle. Kaikki suostu tulemaan tänne meikäläisen MM-kisoihin vuodelle 2022. Iso kiitos pelaajille siitä. Aloitetaan saman tien kurkkaamalla tänne meidän pelaajalistaukseen. Onko yllätyksiä? Käydään vaikka joukkueet läpi nopeasti. Mä selitin viimeksi nää, eli tässä on Huolta Everything viimeiseltä 12 kuukaudelta. Sitten meillä on Impact, joka on sitten uutena tullut tänä vuonna. Antamaan vähän niinku lisämaustetta silleen, että ei katsota pelkästään reitingiä, vaan katsotaan, onko reitingiä kuulunut myös Impactiin. Ja mä oon antanut sille tieten painotuksen. IGL-painotus, se on viime vuodelta tuttu, kuinka hyvä IGL tää meidän, no kaikkien jokaisien joukkueiden, maajoukkueiden IGL on, niin siitä saa pikku bonusta. Sitten on tiimikemia-bonus. Miten kemiat menee joukkueessa yhteen näissä meidän kuvittelisi tiimeissä, niin sit saa plussaa, ei sit miinusta saa. Ja sit on LAN-heiluri. Viime vuonna kun tää tehtiin, niin oltiin vahvasti online-kaudessa, nyt LANit on taas alkanut, ja mä haluun antaa siitä bonusta tai miinusta, että onko nää hyviä LAN-pelureita. Jotkut numerot saattaa vähän yllättää teitä, mutta sit kyseessä on oikeastaan se, että jos pelaaja ei ole pelannut viimeiseen vuoteen laneilla, niin sit mä oon vähän antanut sen olla ennen se on miettinyt sitä historiaa. Sitten me saadaan voimaluvut kaikille joukkueille, ja sitä kautta me lastetaan ne match-uppeihin. Suomen joukkue, Alexi B, Arial, Otton, X7 ja Jimppat. Pari muutosta viime vuodelta. Jimppat tulee kehiin. Joo, mun kisoissa ei ole ikäraja, tänne otetaan Jimppatti kanssa. kelpo tiimi, mutta mä en tiedä, onko tässä yhtä vahva niin kuin suhteessa kuin viime vuonna oltiin. Kussakin roolissa olisi ehkä vähän parantamisen varaa. Alexi B on mielestäni kärkinimi IGL, sen takia iso IGL-painotus. Arial, Otto, Dax 7 on sitten meidän tää Havu Kore, ja Jimppat tulee sitten tukemaan sinä hyvänä riflemiehenä. Ruotsin joukkue on oikeastaan parantunut kuin viime vuodelta. Syitä siihen ehkä pari. Viime vuonna joku kritisoikin, kun ei ollut hamppusta messissä, ja se oli itse asiassa, se oli hyvä kritiikki, koska ehkä olisi voinut olla, mutta tänä vuonna varsinkin se on selkeää, että ruotsalaisten IGL on hamppus, iso impaktiikin, tosi hyvä pelaaja, Brollan, Necro, Rez, Navk, ei oikeastaan mitään superheikkoja kohtia, joskaan nyt ei nyt ihan niitä maailman ihan kärkinimiä muutenkaan, mutta Rez noussut paljon hyvin esiin, ja Navki, tää avikkapelaajakysymys on ehkä vaikein, kuka on se bossi? Tuntuu, että Ruotsissa ei ole kovin erikoisia bosseja tällä hetkellä, niin mentiin Navkilla tällä kertaa. Sitten mun muut maa on tietenkin, se on niinku Venäjän joukkue, mutta täällä meikäläisissä kisoissa täällä ei edusteta sitten Venäjää, mutta joukkueen pelaajat pääsee silti pelaamaan, että otetaan vähän tätä linjaa, mitä muutkin turnausjärjestäjät on ottanut. Shiro, Electronic, Fleet, Axile, Forester. Pari muutosta viime vuoden joukkueesta. Tulivoima on ihan huikee tässä tiimissä. Joku voi kysyä, että mikä tää IGL on. No, mä vedin vähän villiksi IGL:n kanssa. Mä sanoin, tää joukkue ei tarvi mitään mega IGL. Electronic on Navista välillä tehnyt, niin Electronic saa hoitaa sen nyt. Ja meillä on tulivoimaa niin kuin vaikka muille jakaa. Ehkä moni siinä olisi voinut kans miettiä tähän joukkoon, mutta mä nyt menin vielä Shirolle, että Shiro se avikka pelaaja. Olisiko moni se silti mahtunut? Ehkä, mutta mutta ei ehkä tämän vuoden kisoihin. Ehkä saa vielä kypsyä pikkusen pidemmälle ja sitten saadaan hänet mukaan. Aina nämä tiimikemiavuodokset. Suomen tiimikemia 0.08, siis se on tosi hyvä mun mielestä. Havukore ja näin. Siitä ei tarvitse puhua enempää. Ruotsikore, sekin on aika hyvä. Tää muut Venäjän joukkue siis.
en mä voi antaa tosi hirveästi mitään tiimikemiabonuksia. Akselle Shiro pelaa yhdessä, mutta muuten tuntuu, että vähän eri joukkueista, eri maailmoista. Ei voida mennä liian korkealle sen kanssa. Mut sitten, Tanskan joukkue. Viime kisojenkin suosikki, joka ei pystynyt voittamaan, mutta tänä vuonna onko joukkue jopa parempi. Se on melkein sama kuin viime vuonna. Itse asiassa oli hauska, koska viime vuonna mun Tanskan joukkueessa oli just Blamef, Config ja Glaive. Ja nythän ne pelaa kaikki jo samassa tiimissä Astraliksessa, aika jännä, että se tapahtui. Mutta Device, toivotaan, että hän pääsee pelaamaan. Ainakin näin myös mun kuvitteellisissa kisoissa Device pääsee pelaamaan. Ja sit mä otan Roin. Roin tuolta Copenhagen Flamesista. Tämän paikan täytti viime vuonna Valde, mutta en tiedä, Valde on ehkä vähän paras valjojen ulkopuolella. Se on vieläkin hyvä. Voisi olla tässä tiimissä, mutta mä ehkä tykkään tossa roolissa jopa Roista nyt tällä hetkellä enemmän. IGL-bonus Gleivillä annetaan iso, totta kai yksi kaikki jakoja IGL:stä, ja Tanskan tiimikemia-bonus se on korkein kaikista, koska nää... No tässä on niin paljon pelaajia, jotka on pelannut yhdessä. Mä osaan kuvitella, kuinka hyvin se voikaan toimia. Sitten meillä on USA. Elige, Breezy, Floppy, OC, Automatic. Tässä on pari selkeitä nimeä, jotka mun mielestä on pakko ottaa tiimiin. Elish ja Ousi on nyt. Ousi on se selkeä AVP. Mukava, että jenkit on saanut sen. Floppikin on mun mielestä aika semmonen kyseenalaistamaton tässä, että jos ei se olisi sun USA-maan joukkoja, niin sä oot tehnyt jotain väärin. Nämä kaksi muuta pelaajaa, Breezy ja Automatic, siinä voisi olla jotain muitakin. Mutta tuntuu, että tällä hetkellä se on vaan vaikea sanoa. Siellä on iso liuta ehkä samalla tasolla pelaajia tuossa, jotka hoveraa samalla alueella, että kenet siitä nyt ottaiskaan mukaan. Mä menin näillä IGL, no selkeitä IGL-tiimissä ei ole, mä laitan sen Elysian vastuulle, en aina edes mitään IGL-painotusbonuksia, tiimekin ja meidän bonus 0.03, ja USA-joukkue, onhan siinä upset-potentiaalia, mutta en usko, että menee pitkälle. Sitten meillä on Brasilia, melkein sama joukkue kuin viime vuonna, Juri, Keiserto, Saffe, Art ja Dumao. Ja tämähän on melkein Furion joukkue kokonaan. Mä otan Dumaon Godsentista mukaan, kun dropista mä nyt ihan on varma vielä. Kun mennään maajoukkuekisoihin, mennään MM-kisoihin. Täällä pitää vaan ottaa ne, mihin ne uskoo. Mihin uskoo joukkue GM näin isommin. Mä uskon näihin tekijöihin. No siis tää on törkeä kova tiimi. Artille IGL-bonusta, Artilla on tosi iso impakti, joukkueen kemia mannaan aika paljonkin, koska tää on melkeinpä vaan se Furian joukkue, niin totta kai niillä on kemiat kohdillaan. Nyt mä oon käynyt läpi 6 joukkuetta, viime vuonna oli mukana myös Ranska ja Saksa, mutta nyt tänä vuonna mä haluaisin vähän mennä katselemaan ainakin ulkopuolella, että onko siellä jotain muita maita noussut esiin, jotka me voitais nostaa näiden edellä, ja onneksi mä menin tekemään sen, koska selkeästi oli Ranskan voimaluvuksi tuli ihan surullisen huono, 60. Miten siinä noin kävikää, tosi heikosti. Mutta ehkä se on vaan siitä kiinni, että niillä on Tsyvo, mutta sen jälkeen se menee vaan vaikeaksi. Ketä tohon tiimies haluaa laittaa? Sitten täällä on vaihtoehtoina Saksa, Kanada ja Ukraina. Saksa pääsee mukaan. Kyllä tässä tiimissä tuli sen verran hyvä kuitenkin. Faven, Tabsen, Syrson, JDC ja Kito. Isosti Bigin joukkue totta kai. Tabsen on IGL, tiimikemiabonukset melko hyvät. Kanadaa mä lähdin testaamaan, mutta ei päässyt roikkumaan messiin. Ihan hauska, sympaattinen joukkue, mutta ei riitä. Ja sitä menin kattoon. Viime vuonna Ukrainaa ei ollut mukana, koska silloin Bit ei ollut vielä skene. Silloin Ukraina olisi ollut pelkästään simple. Mut nyt mä aloin katselemaan ympärilleen. Ukrainasta saadaan joukkue kasaan, ja siitä saadaan tosi hyvä joukkue. Tietenkin täällä on maailman paras pelaaja simple, jolloin ihan... Nää kaikki numerot ovat niin törkeitä. Se saa impaktiikin ihan sairaan kovan tai kovin impact-lukema. Ei ole höttöfrageja. Saa laniheiluri. Laneilla on vaan parempi. Simplen kanssa tulee pelaamaan Bit, joka kanssa on totta kai se Navin jopa kakkostykki tällä hetkellä. Ihan mega. Sitten meillä on Sam Dayang, Sensei ja Voro2K. Ja vaikka nämä kolme muuta nimeä nyt ei ole mitään supereita, niin omalla tasolla on pelannut hyvin, ja sitä kautta Ukrainasta tulee yllättävän hyvä joukkue. Pelkästään, että niillä on Simple ja Bit, niin kuin yksi maailman parasta rifleistä tällä hetkellä, ja maailman paras pelaaja, niin sillä mennään aika pitkälle, ainakin näissä mun voimasuhteissa, ja Ukraina pääsee siis kisoihin. Tässä on meidän kisojen joukkueet, voimaluvut laitettu tähän. Selkeästi nähdään, ennen kuin mennään tuonne brakettiin, Tanska, muut ja Ukraina on jopa nämä kolmen kärki. Brasilialla voi olla mahdollisuudet kanssa,
mutta nämä muut maat, vaikea nähdä, että nämä tulee roikkumaan. Mutta katsotaan mitä käy, kun mennään brakettiin. Ensimmäinen ottelu, Tanska-Saksa, puolivälierissä, käytännä muut läpi, muut, USA, Ukraina, Suomi, Brasilia, Ruotsi. Mitkä on Suomen mahdollisuudet? No tossa noin voittopinnat kertoo jo oma tarinansa, että kyllä se vaatii ison upsetin Ukrainasta, että pystyy päihittämään Simple ja Bitin tiimin sieltä. Niin, kyllä nämä on niinku Tanskan kisat, mutta no nämä muut tässä ympärillä, ei ne kaukana ole. Muut ja Ukraina ja ehkä Brasiliakin siinä, niin siinä ne suosikit on. Jos tulee niiden ulkopuolelta voittaja, niin mä yllättyisin isosti. Ja miten tää tehdään? Miten me selvitetään voittaja? Se on random numerogeneraattorilla, ihan niin kuin viime vuonnakin. Sieltä saadaan jokaiseen karttaan voittaja, ja sitten kautta katsotaan kuka vie. Aloitetaan! Tanska vastaan Saksa. Tanska joukkue, Gleivi, Konfigi, Blame F, mitä näitä oli Saksassa. Se on aika paljon Dobsonista ja Syrsonista kiinni. Tanskan voittopinnat per kartta 70% ja noilla Saksalla on 30%. Eli tässä numero 1-100, kaikki 1-stä 70 on Tanskan voittoja ja siitä ylöspäin on Saksan voittoja. Ensimmäinen kartta! CS-NM-kisat, alkaa nyt. Ja kakkosella mennään, elikkä ensimmäinen kartta menee Tanskalle, hyvä alku heille, toki odotettu, ei tässä nyt kukaan juhli mitään, ei mitään crazyä, tottakai sitä odotettiin, miten seuraava kartta, ja 31, helppo voitto ensimmäisessä ottelusarjassa Tanska ja Saksa, kiitti että tulitte, tänäkin vuonna matka jää lyhyen valitettavasti, eli Tanska tänne semifinaaleihin. Seuraavana muut, eli venäläiset vastaan USA. Ja siinä isot voittopinnat on kyllä muulla. Katsotaan, meneekö se voittoon. Samalla kun G-Pro Superlight-akku on vähissä, toivottavasti se jaksaa vielä vähän matkaa pidempään. Mitkä ne olikaan? Numerot 66 asti on muiden, eli venäläisten voitto. Ja kyllä, ensimmäinen kartta sinne suuntaan odotettua. Meillä on vaan vieläkin yhtä upsettia. Entä nyt? 1-66. No niin! Ja satasella voittoon. Oliks tää Elysin kartta? Tää sattuu, että Oussikin alkoi ounaamaan. Miks tää on aina niin jännää sit, kun tulee upset? No, mut se asetetaan taas olosuhteet ja odotukset. Seuraavaa karttaa, se on Decider. Siellä on edelleen 1-66 venäläiset voittaa. Ja kyllä se sinne meni. Se oli hyvä yrkkä USA:lta, mutta tällä kertaa ei riitä. Ja muut menee semifinaaleihin tuoholle paikalle. Mut sitten, tämän takia olette täällä. Ukraina vastaan Suomi. Simplebit, SDY, Voro 2K, vastaan Suomen Arial X7. Otto on Aleksia, sitten meillä on Jimppa täällä kanssa. Ei tää mikään 50-50 oo. Mä haluun uskoa. Mennään kattoo, voisko se tapahtua. Miksi mä oon näin? Mä oon jo maani myynyt, mutta kyllä se voisi tapahtua. 1-64, kun Ukraina voittaa ekan karton! Tiukka! 16-14 voitto ensimmäisestä mapista Suomelle. Kuka tää oli? Oliko tää Jimppatin kartta? En mä tiedä. Tai sit oli ehkä kokenut X7. X7 näyttää Simplelle. Okei. Okay. Hyvä aloitus. Nyt mä alan uskoa. 1-64, Ukraina voittaa. Ei voita! Suomi välieriin! Ja jälleen kerran, kun mennään MM-kisoihin, niin nähdään, että se on se valmennus. Se on Savi valmentaja. Hetkinen, ensi kisoihin tulee muuten valmentaja. Mut joo. Iso upset ja Suomi marssii välieriin. Mä katson vielä, se ei ole välttämättä Tanskaa vastaan, mutta astetaan ne tonne alusta vasti. Ensimmäinen iso upset tehty. 2-0. Miten tää tapahtui? Iso upset. Ei se riittänytkään se mega tulivoima. Simple ja Bit. Ei oo mitään. Viiden puolivälierä, Brasilia vastaa Ruotsi. Tää on lähimpänä 50-50 näistä kaikesta. Ruotsilla on hyvät saumat oikeesti. Brasilia voittaa 1-54. Ja kyllä Brasilialle ensimmäinen kartta. Oletetusti. On tää Furian Core kuitenkin sen verran vahva, että Mä en yhtään epäile, jos se päättyy näin. 1-54 Brasilialle. Ja
Se on 16-0. Se on 16-0 ja Ruotsille bye-bye. Nyt ei mahtanut mitään Ruotsi. Ei, jäi aivan vastaan tulijaksi. Ja kyllä tämä meidän bräketti näin menee siidauksen mukaan, että nämä maat on vastakkain. Tanska, Suomi ja muut, eli venäläiset vastaa Brasiliaa. Välierät. Tanska vastaan Suomi. Oliko muuten sama semifinaali kuin viime vuonna? Oliko sama semifinaali kuin viime vuonna? Koska mä muistan, että Suomi upsettasi viime vuonnakin 2021 kisoissa. Täältä mä kaivoinkin 2021 kisataulukon. Ja siellä niin Suomi päähitti USA:n ekana. Sitten, okei, se oli silloin Venäjä-Suomi. Ja siitä Suomi kaatui 1-2. Pääseekö Suomi parhaampaan sijoituksensa koskaan CSM-kisoissa? Sitä selvitellään. Toinen matsi on tääkin tiukka. Chiro ja kumppanit Electronic vastaa se Brasilian Furia nelikko plus Dumao. Mun pitää tehdä muuten voittomahdollisuudet. Noniin, ja voitoprosentit on isketty tänne. Me ollaan valmiina katteleet, mihin suuntaan bräketti menee. Tanska vastaa Suomi. Tanska voittaa 1-66. Hype on kovaa. Yleisö on fiilareissa. Suomi jälleen kerran jahtaa finaalipaikkaa. Se ei tule helposti, mutta katsotaan, onko siihen mahdollisuuksia. Suomi voittaa ykkösestä. Anteeksi, Tanska voittaa 1-66 ekan kaarta. Okei! Tää ei oo rigger, Tää on voittamaton Suomen maajoukkue MM-kisoissa 2022 toistaiseksi. Kolmas kartta, kolmas voitto. Suomi upsettaa ekassa mapissa. Ja mitä täällä tapahtuu? Onko täällä tapahtumassa ihme? Kevään ihme. Huhtikuun ihme. Missä nämä kisat pelataan meikäläisen huushollissa? Okei. Sama jatkuu. Ollaanko me liian innossa? Ei me tietenkin. Me otetaan ihan rennosti. Katsotaan mitä käy. 1-66 Tanska voittaa tokan kartan. Yleisö hiljenee. Ja katsotaan miten käy. Maus ykkösen klikkaus ja siitä se selvii. Tanska vastaa Suomi. Ei oo todellista. Nyt ei oo edes todellista. Come on. Tää on random. Tää on random numerogeneraattori, mutta se ei valehtele. Suomi on finaalissa. Voitteko uskoa? Kattokaa näitä tiimejä. Aleksi B. Arjal, Ottonek 7, Jimpat vastaan Tanskan Device Roy Glaive Config Blamef. Ei tunnu missään. Suomi voittamattomana. MM-finaalit. Kyynelet vierähtää pitkin poskia kohta. Mutta meillä on toinenkin välierä. Suomelle MM-finaali vastustaja. Venäläisjoukkue vastaa Brasilia. Venäläisjoukkue voittaa 51-57. Ja sieltä jatkuu tää, että pikku upsetteja nähdään. Tietenkin tää on paljon lähempänä 55 peliä. Tää Brasilian joukkue on vahva ollut. Ne 2-0 Ruotsin puolivälierässä. Pystyykö ne 2-0 myös muut? Mikä se oli? 1-57. 1-57. Kyllä sieltä tulee Shiro-kumppanit yhteen tasoittamaan. Ja katsotaan, mitä käy. Viimeinen kartta. 1-57 ja muut voittaja. Kyllä, se on aika vahvakin dominointi. Sieltä, eli 2-1 Brasilia ulkona ja me saadaan finaali. Se on muut, eli se venäläisten joukkue vastaan Suomi. Iso thrilleri, katsotaan voima, luvut ja suhteet. Ja sieltä saadaan, eli Suomen mahikset 35% per kartta. MM-finaali, tässä se on. Tästä se lähtee käyntiin. Pidemmittä puheitta, startataan homma. Tässäkin kolmen kartan mittely. Ei ole best of vitosi. Me pelataan best of kolmonen. Aleksi B vastaan tää Shiron joukkue. Missä se me nähdäänkään? Tää Shiro Electronic Fleet Axile Forester. On se kova, mut Suomen maajoukkue. Ne on yrittänyt jo odotukset. Mut saaks ne kirsikan kakun päälle voiton muodossa. 1-65. Ja muut voittaa ekan karta. Ei ole todellista! Suomi toistaiseksi vieläkin ihan täydellisellä pelillä on ollut MM-kisoissa. Muistellaan välieriä. Siellä Brasilia voitti ekan kartta, sen jälkeen muut venäläisjoukkue otti kaksi putkeen. Me ei voida juhlia vielä ennen kuin me nähdään se iso luku taulussa.
1-65 ja tää menee kolmanteen karttaan siitä ylöspäin ja Suomi on MM-mestari, eli maailmanmestari. Mä sanoin mestari kahdesti, mutta sanotaan se kahdesti. Suomi on MM-mestari, jos se menee siitä ylöspäin. Eli 1-65 ja muut voittaa tokan kartan. Noniin, sieltä se tuli. Mut me tiedettiin, että tää tulee jossain vaiheessa. Ei voi täydellisellä pelillä voittaa näin kovatasoisia MM-kisoja. Ja kaikki menee kolmanteen karttaan Decideriin. Yleisö mylvii, kaikki on valmiita. Suomen liput liehuu. Koska meillä on kotikenttä etu tässä, mutta se on oikeastaan ainut etu, mitä meillä on. 1-65 ja muut, eli venäläisjoukkue voittaa ja siitä ylöspäin, ja Suomi olisi upsetannut. Mitä mä teen tämän klikin kanssa? No jatketaan samaa tahtia, mä oon vaan klikannut näitä, ja tässä se klikki tulee 9. Ei oo todellista, no, Dream Runi, se jää taas siihen, voi piruviäkö sen, tää se oli niin lähellä. Mutta olihan tää ylisuoritus Suomelta, olihan tää ylisuoritus, että me tällä joukkueella, tää joukkue, eihän tää niinku paperilla olisi pitänyt päihittää mitään näistä kahdesta ekastakaan, ja se eka kartta, mä uskon jo sen jälkeen, oliko se traini, ei täällä pelata traini, täällä pelata ihan normi competitive mappipoolilla, mutta niin vaan tälläkin kertaa, taisi olla viime vuonnakin, joo viime vuonna Venäjä voitti maailman mestaruuden, ja tänä vuonna se menee muut joukkueelle, eli venäläisistä koostuvalle joukkueelle. Onneksi olkoon Shiro, Electronic Fleet, Axile ja Forrester. Se on maailman mestaruus, kun Suomi jää kakkoseksi. Harmittavasti. Sen jälkeen, kun Suomi voitti se ekan kaarta. Mä uskoin jo. Mutta tosi hyvä suoritus. Aleksi, Aerial, Otton, X7, Jimpat pistivät parastaa. Jimpat oli kova lisäys tähän tiimiin. En tiedä, olisiko ilman häntä pärjätty näin pitkälle. Bobilta hyvää johtamista tiukoissa paikoissa, mutta sitten loppujen lopuksi tämä unelma, tämä jäi tähän vaiheeseen. Muita yllätyksiä näistä kisoista, oliko yllättäviä? No ylipäätään, että Ukraina Simplen joukkue jää heti ulos, mutta se on, kun sä oot ensimmäistä kertaa näissä kisoissa, niin sä et oikein tiedä, mitä odottaa, ja joskus se saattaa katketa näin nopeastikin. Brasilian joukkue niin kova kuin olisi voinut odottaakin. Ehkä vähän takki auki sitten, kun 0-1 tai 1-0 päästy valtuutta välierä, niin se joskus menee. Mutta ehkä isoin, olisiko tää ollut isoin upsetti kuitenkin? Tanska-Suomi meni Suomelle. Se oli todella valtava tulos, ja se oli vielä 2-0. Paljon hyviä muistoja, paljon hyviä hetkiä tästä jäi mieleen. Tietenkin harmitus tohon loppuun, mutta tätä se on. Tätä se urheilu on aina, ei voi saada me ei voida saada tuloksia, mitä me halutaan. Mitä mieltä sä olit Suomen joukkueesta? Mitä mieltä sä olit näistä kaikista joukkueista? Kuka jäi ulkopuolelle? Mikä maa me nähdään ensi vuonna täällä? Mitä me ei tänä vuonna nähty? Miltä Suomen joukkue näyttää ensi vuonna? Paljon kysymyksiä, mutta tähän se menee. Kultamitalli, se ei tullut Suomeen, se menee tälle muut joukkueelle. Shiro, Electronic Fleet, Axile, Forrester, onnet tullut sinne suuntaan. Ja me suuntaan katsoin sitten ensi vuoden kisoihin. Ootteko silloinkin paikalla? Meikä on täällä mun Excelin kanssa. Nähdään silloin siis. Kiitos kun katsoitte videoon ja moikka. Tää on niin tyhmiä videoita, mut samalla parhaita.